sait soittopyynnön. Seppo, eikö niin? Joo, Seppo puhelimessa. Mahtavaa. Minä olen täällä kertomassa sulle mökkeilyn perusteista. Aloitetaanko? Ei, selviän kyllä itekin. Okei. Soittele ihmeessä uudestaan, jos tarvit apua. Ai vittu. Paska. Mihin se avain tuli laitettu? Mihin se avain tuli laitettu? Ai, paska. Hieman erikoisia eliöitä liikkuu täällä päin. Mehän olemmekin tunnettuja näistä eliöistä. Ja tästä aloitammekin sitten ensimmäisellä luontoäänellä. Elikkä tämä on tämä Mankilan yleisin kalalaji, eli lentävä hauki. Ja meillä on täällä vieraanamme Jarkko on vanha mankilalainen
kala-ammattilainen ja hän on pienestä pitäen harjoitellut ja kuunnellut erinäisten kalojen ääniä. Joten Jarkko, voisitko demonstroida meille esimerkiksi ensimmäisenä vaikka tämän lentävän hauen, vaikka lentävällä hauellahan on monia eri ääniä, mutta aloitettaisiko vaikka klassisella lentävän hauen soidin? Se on semmonen... Joo, kyllä. Muistan itsekin, kun kävin tuossa viime kesänä kalassa, niin ihan sieltä se oli tuo kaislikkoinen vastaranta siinä. Se oli semmonen pieni salmi siinä järvessä ja vastarannan kaistikosta, niin ajattelin siinä, nakkelin virveliä ja ajattelin, että tuolla varmaan voisi olla jotain. Siinä sitten hetken kuuntelin ja katselin ympärilleni, niin sieltä sitten kuului vastarannan kaistikosta juurikin samantyyppinen ääni, että kyllä hämmästyttävän tarkkaa imitaatiota, että olette kyllä asian ammattilainen. Kyllä, se on joo. Tämä on justiinsa tämä lentävien haukien erikoisominaisuus, että ne osaavat lentää. Sitä ei muualla Suomessa havaitakaan kyllä, että kyllä, jatketaanko lentävien haukien äänistä, eli äsken kävimme läpi soidin. Kyllä. Niin otammeko, ehdotapa Jarkko sinä, että mikä hauen monista äänistä otettaisiin seuraavaksi? Tappajahauki. Semmonen kun lentävä hauki näkee isomman, ja siis pienemmän kalan. Ja sen alkaa nappaamaan niitä Eli niinku metsästys. kalastusääni. Lentävän hauen kalastusääni. Ai vittu! Mitäs Jarkko, sinä olet kuule karttunut kalastaja ja mitäs sinulla on kokemuksia tästä Mankilan tappajahauesta? Semmonen kerran käveli pitkään ja tappoi minun koulun. Käveli pitkään ja tappoi koiran. Onne kyllä. Pakko kyllä myöntää, vaikka tein pientä taustatutkimusta tätä jaksoa varten, niin en kyllä tuommoista ole koskaan kuullut. On kyllä uskomatonta. Saako kysyä, mitä rotua koirasi oli?
Mitäs varmaan... Ai vittu! Oli kyllä kauhistuttavaa. Ei tässä oikein sanaa siitä. No niin, tervetuloa taas tänne radion pariin ja seuraavana meillä olisi sitten vuorossa täällä Perkele kulku. Vituttaa ja saatana. Niin perkeleesti vaan vituttaa, saatana. Juu. Voinko kysyä, että mikä on syytä? No saatana, se on tää mankila-ilmasto, perkele, vettä sataa ja Moro, Seppo, kaikkia miten on? saatana vituttaa, niin Eipä mistä kumma. No niin, mulla on Joo, muuten yksi se on kyllä ongelma. pakko myöntää, että täällä on nyt Toissa päivänäkin tuli saatana vettä 50 milliä. Puolessa tunnissa perkele ja vettä on saatana lattialla asti saatana. Eikö tänne saa jotakin perkele pumppuautoja tai muuta vittu? Anteeksi, tuli ruma sana. Joo, ei se mitään. Meillä on täällä aika vapaa sana täällä kanavalla. Että voi vapaasti lausua mielipiteensä kuitenkin. Joo, on kyllä täällä ollut kovat rankkasateet nyt lähiaikoina, että pinnan korkeuskin on mittapuun mukaan noussut noin 20 metriä, että tässä ei enää paljon niinku maata enää näkyvissä ole. Joo, saatana, tää on niin vittumaista touhua, perkele. Mä kävin vanhat AIV-kanisterit syytämässä tonne järveen, että pääsis niistä eroon, niin perkele oli uineet saatana makuuhuoneeseen yöaikana. Ai ketkä oli uineet? Ne AIV-kanisterit, mitkä mä sinne järveen nakkasin, saatana. Niin, joo. Jaa, no se on kyllä paha, mutta onneksi löysitte. Eivät ole pitkään matkan päähän menneet, että niillä ei onneksi eviä ole kuitenkaan, niin eivät pääse syvemmälle uimaan sitten. No ei, mutta mä ajattelin tehdä tällä kertaa laiturin niistä, niin kyllä varmaan katoaa seuraavan tulvan aikana, saatana. Tuo oli hyvä, Matti, tuo oli hyvä. Oi. Mutta hei, Matti, tulvasta puheen ollen. Sinulla on omia kokemuksia tästä ja olet erittäin ärsyyntynyt tästä. Niin pakko kyllä kysyä, että onko sattunut nyt, kun vesi on noussut, oliko vesi siis oli noussut ihan tavoon asti, että oli? Joo, saatana piti laittaa
uimahousut jalkaa heti kun aamulla heräs perkele ja kahvin keitin ui saatana vessassa vastaan ja Voi helvetti, on se. Kyllä ei varmaan. Siinä ei tarvi paljon kahvinkeittimeen vettä kaajella, kun se on siellä vedessä jo valmiiksi porskuttaa. Niin. joo ja saatana naapuripuolelle oli uinut saatana kiljutonkakki ja siellä ne on kuulemma kanalassa juoneet kaikki saatanan. Eikä se on ponupannu lähtenyt. Ei saatana se on lähtenyt mihinkään, kun se on saatana jo. Nimismies kävi viemässä se jo saatana 2 päivää ennemmin. Joo. No niin, no ei siitä sen enempää, mutta kyllä niin. Joo, talo on, se on kyllä, jospa vakuutus kattaa hommat kyllä. Tässä on nyt on kyllä monella on kyllä hommat ihan päin puuta. Ja Aivan siis. on kyllä. Mutta saanko kysyä, että nyt tuli mieleen tuosta, tässä meillä oli joku hetki aikaisemmin Jarkko vieraana, niin Jarkon kanssa tuli puheeksi nämä tappajahauet. Eikä rupea pelottamaan, että eikä sinulla ole, kun sinulla talon asti tulee vettä, niin. No saatana sitä jätkää ei kannata perkele uskoa se ja se saatana juo niitä minun kiljuja ja saatana keksii omasta päästään niitä saatana tappajahaukia ja milloin on pikkuukkoja ja milloin on saatana ihmissusia. Saatana siellä pihalla perkele, ei sitä kannata kuunnella. Siellä se saatana pillipiipari varmaan taas on jossakin saatana deliriumessa saatana. No joo, kyllähän tuo tietenkin, kuulitko sinä, kuuntelitko edellistä aikaisempaa radio-ohjelmassa Jarkko oli vieraana? No en oo kyllä saatana kuunnellut. Saatana, kun on ratio vastaan oltiinkin perkele sinne saatana, lähti tulvan mukaan ja ei oo kuulunut saatana paljon saatana Mankila radioaaltoja. On ollut ihan toisenlaisia aaltoja saatana siellä minunkin mökissä perkele. Niin. No joo, anteeksi joo tietenkin. No, jos annan sinulle pienen kattauksen tästä mitä tapahtui aikaisemmin, niin Jarkkohan kertoi, että tämmönen tappajahauki käveli kiduksillaan ja evillään maata pitkin ja kävi kylmäverisesti kävi tappamassa hänen rakkaan koiransa. Eihän sulla saatana koiraakaan, mitä se on sekoillut perkele. Ai Jarkolla ei ole koiraa? Eihän silloin saatana, saatana. Olihan sillä, mutta saatana eläinsuojelu vei saatana jo 2 vuotta sitten helvetti se koira saatana. Eikä sitä on kuulunut, mitä lie saatana kattonut perkele jotakin katajapuskaa saatana koirana ja saatana tulvassa uinut joku perkele koivuhalako saatana ja se on sitä kattonut, että se on joku saatana tappajahauki. Se on saatana taas niin paksua tekstiä, että on parempi, että kutsutaan oikeita miehiä tänne radioon saatana toteamaan asioiden oikea laita. No tuo on kyllä nyt ihan pakko kyllä myöntää, että en kyllä tiedä. Jarkko kyllä väitti ihan puhuvansa totta tuossa, mutta olen kyllä kuullut, että Jarkolla on ollut aika muutamia vähän pidempiä putkia päällä. Joo, kun se silloin kerrankin saatana Joo, kyllä niitä on saatana saatu katsella ja nauraa saatana naapurista käsin perkele, kun se siellä saatana riehuu niin perkeleesti saatana ja milloin puhuu saatana kuusille ja milloin koivuille siellä saatana ja milloin se kiipeilee puissa saatana ja milloin perkele minun kiljuja saatana juomassa ja kaikki on huivit. Pakko kyllä nyt vähän tehdä enemmän taustatutkimusta ennen vieraiden ottamista, sillä tämä kyllä avasi uusia ulottuvuuksia tässä, että kyllä meillä on varattu jo valitettavasti Jarkon kanssa uusi haastattelu, jossa
Hän on tulossa luontoääniä taas kuvailemaan, mutta emme voi perua tätä, koska se on jo aikataulutettu ja sovittu homma, niin Jarkko tulee kyllä käymään, mutta pitää kyllä vahvasti harkita, että sovitaanko uusia tapaamisia tässä enää. Että... Sopikaa vaan, niin saatte hyviä satutunteja tänne saatana ratioon. Ehkä pitää muuttaa Ehkä se pitää radio-ohjelman nimeä vähän muuntaa. Joo, lastenohjelmaa saatana. Kyllä. Mutta hei, Matti, oliko sinulla sitten, jatketaanko siitä alkuperäistä aiheesta, että tulva oli päässyt yllättämään sinut ja oliko sinulla sitten, miten sinä sitten tämän jälkeen, sattuiko sinulla venettä olemaan vai jäikö sekin pinnaalle, kelluko siinä sitten päällä vai pääsitkö sitten kaupassa käymään kuitenkin? Kyllähän sitä aikuisen miehen kaljaa täytyy kuitenkin välillä saada, että paitsi sinulla kyllä ne kiljuvehkeet löytyy, mutta juuri... Löytyy! Niin, mutta niin löytyy jo, anteeksi. Niin, No joo. venekkihän oli saatana uponnut, ei sitä. Ja mikä lies oli saatana naapuri käynyt tekee polttopuiksi, se ei sitä saatana ollut kuin hankaimet jäljellä sitä veneestä enää. Ei hankaimet kuitenkaan palannut tarpeeksi. Ei palannut, mutta mä soudin niin perkeleesti. Kun piti saada kalliaa, mä niillä soudin saatana. Pelkillä hankaimella. Joo, mä niillä soudin ja saatana Mankilan panimolle meni heti käymään sitten siinä. Ja sieltä sitten otin sitä Mankilan panimon parempaa kiljua heti sen perhepakkauksen, eli 3 litraa. Ja sitä mä oon tässä juonut ja mitä saatanan pikkuukkoja täällä studiossa pyörii, perkele? Anteeksi, nyt on kyllä pakko. Onko sulla Sanoit juuri, että kävit ostamassa Mankilan panimon kiljua, parempaa kiljua. Korjaa. Kyllä. Muistaakseni kävit... Anteeksi, mutta muistaakseni No, minä kerron millä se haastattelussa ja... 4 kirjaa nuo Kerroit... ja kerroit 5 juuri kirjainta on tästä sanassa. Uudesta On suomalaisten. kiljupönttöhankinnastasi ja kehuit erittäin vahvasti tätä ja vannoit sydämesi kautta, että minä koskaan ostaisi mitään tehdä tuotettua kautta kunnolla tuotettua juomaa, vaan oma juomasi on 10 kertaa parempaa kuin mikään muu. Ja uiskennella Mankilan tulvissa aivan rauhassa. Anteeksi nyt, Matti, siis väitätkö sinä, että sinä olet Mankilan panimon perustaja, alkuperäinen perustaja? Kyllä, minähän se saatana perusti silloin. Ajattelin, kun pistin putken poikki, että juokoo saatana muut näitä mun kiljuja sitten. Ja mä rupesin niitä myymään. Ja mä kävin Hampurissakin Oktoberfestissä panimomessuilla. Ja siellä mä sitten tein ison diilin ja siellä oli miljoonista voidaan puhua, jos näin rehellisesti puhutaan, niin mä sit sen möin ja se siellä... Mä sitten sen möin ja se on kyllä ollut elämäni paras päätös, että nyt voi ostaa kunnon tuotteita kaupastakin, kun on Mankilan panimon tuotteita myynnissä. Uskomatonta. Vihdoinkin. Siitä on ollut kauan puhetta. Mankilan panimohan omistajahan on muuttunut jo muutamia kertoja, mutta siitä on paljon ollut puhetta, että kuka sen alun perin on perustanut. Sitä ei koskaan ole tiedetty, mutta tämä on jymyuutinen tämä. Matti, kiitos. Nyt tätä asiaa pitää lähteä levittämään eteenpäin ja... Vai, anteeksi, haluatteko te, että... Älkää saatana kertoko kelle. 10 Terve. Minä oon tuo Kalle. Selvä. Pidetään salassa, kyllä. Minä oon tullut nyt Kyllä. Matti, Mitä? kiitos käynnistä. Kiitos.
tuo Esan Tässä aika loppumaan ja siirrytään. Meidän täytyy veljen poika. siirtyä tästä pienen musiikkituokion pariin ja musiikkituokion jälkeen meillä musiikkituokion jälkeen meillä on sitten seuraavassa muuta ohjelmaa. Kiitos. Kiitos, kiitos. Ja nyt aloitamme musiikkituokiolla. Kiitos. P8 kirjainta ja siitä vaan soittelemaan. Sitten otetaan seuraava kirjain. Se on U ja se tulee tähän kolmospaikalle. Eli P ja U.